niin, tervehdys vaan kaikille ja terveiset täältä Kemijoen latvuolta. Taas ollaan täällä hankehommissa. Tällä kertaa ollaan täällä Kemijoen latvuksilla 4 päivän reissussa liikenteessä. Eilettäin lähdettiin puolen päivän korvilla tuosta Kemihaarasta melomaan. Melottiin sinne 12 kilometriä suurin piirtein. En muista tuon kaukopaikan nimeä, mutta taidellaan vähän videota siitä tähän. Oikein komealla paikalla tässä Kemijoella. Laavukka tai tämmönen katospaikka. Missä oli kyllä hyvästi telttapaikkoja, että sai hyvin siihen isommalle porukalla mahuttiin leiriytymään. Mutta 4 päivää ollaan nyt reissussa. Tarkoituksena on täältä meloa aina sitten Marttiin saakka. Noin 80 kilometriä tulee matkaa. Kemijoki on tähän mennessä ollut tämmönen pieni, rauhallisesti virtaava joki, missä välillä on hyvää paikkoja. Ei kyllä koskipaikkoja täältä ei vielä ole löytynyt. Mutta lepposta tasaista virtaa. Eilettä oli vaan sen verran kova tuuli, että virta painaa alaspäin, niin tuntuu, että ei yhtään eteenpäin. Mutta niin, sitä vaan päästiin perille asti. Ja tänä päivänä matka jatkuu Lattunaan. Sitten leiriydytään ja siitä huomenna jatkuu. Ei siinä. Tervetuloa videon pariin. Matka jatkuu pikkuhiljaa Lattunaa kohti. Ja ensimmäinen koskihin päästiin jo laskemaan tälle reissulle. Aika rauhallista virtaa tämä on ollutkin tähän asti. Ihan mukava oli, kun pikkusen sai vauhtia. Lounas syötiin nopeasti tuossa ennen koskipaikkoja ja nyt sitten tässä taas tosiaan jatketaan. Illaksi lupasin vähän vesisatteita, niin yritetään päästä vähän lähemmäksi leiripaikkaa ennen satteiden alkua. Siinä osa porukasta aika lähteä sinne Lattunan vaaran päälle. Siellä on autiotupa, niin sinne. Mutta itse ajattelin sitten, että jos jäisi siihen Lattunakoske rantaan telttaa yöksi, niin siinä voisi sitten vaikka vähän kalastella. Täällä näkyy pinnasta syövä, kaloja hyppii aika paljon, niin vaikka uistimenkin tarttuisi. Siitä hyvä teltta on ja pikku tarppi laavukangas matkassa, niin saa katoksen tehtyä siihen teltan eteen, niin eihän siinä mitään hätää. Mutta mukava, tämmönen rauhallinen jokipätkä. Ja tosiaan on puhunut, että aloittelijaystävällisiä oli Kemijoki ja Livonjärvi, niin tämä on kyllä, että kun tässä ei tosiaankaan koskipaikkoja ole ollut vielä, niin todella hyvä ja tämmönen mukava kohe on kyllä. Ja ruskaa alkaa olemaan jo tällä perällä, niin täällähän on jo maisematkin ihan mukavasti väriä on, niin
kyllä täällä kelepaa istuskella Backcraftissa. Pellakin on päässyt tälle reissulle matkaan, niin on taas laivakoiran virkaa ajamassa. Kajakkiin sitä ei pysty ottamaan, niin tännehän se piti sitten ottaa. Mutta muu porukka on tuolla eillä päin, niin pitää katsoa lähteä melomaan, että saa heidät kiinni. Ruvetaan olemaan ylimmäisellä Lattunakoskella, kosken niskalla, ja alkoi vähän vettä puottelemaan. Tässähän ei enää pitkästi leiripaikalle oisikaan, jos siihen Lattunakosken alle ei jää. Katsotaan, tää näyttäkin näytti kartassa, että tässä vähän päästäisiin jo laskemaan. No niin, siinäpä on teltta pystytetty ja pikkunen laavukangas siihen päälle. Niin saadaan sitten tänne hyvä kuiva tila. Tässä on ihan hyvin tilaa nyt olla. Pikkusen voitaisiin ehkä vielä siirtää, mutta kyllä tää tässä mulle välttää. Niin ei tarvitse aivan tässä pelkässä apsidissa olla. Mutta tää on kyllä
Hieno paikka tässä rinteen päällä. Tämmönen tihiä mäntymettä ja pehmyt kangas, niin mikäpä tässä on ollessa. Ja saikin vähän lakkaa, niin tässähän on hyvä ihmisellä olla. Mutta nyt vähän välipalaa ja sitten lähdetään joelle. Hyvän näköistä koskipaikkaa tai tämmöistä loppuliukua vaan. Harrille oli jo myöhään ja taimen voi olla kutupuuhissa. Ei voi tietää. Pääasia, että saa muutaman heiton heittää ja vähän rentoutua. Tälle kesälle jäänyt kyllä kalastukset niin vähälle, niin mukava vähäksi aikaa pysähtyä ja heittää vaan uistinta. No niin, tälle illalle olisi illalliseksi perunamuusia sekä lihapullia ja ruskeaa kastiketta. Pitää vaan yhdistellä ne vielä tuohon pataan, niin päästään syömään. Jaha, maistellaanpa. Vähän on rakeinen kuva, mutta annetaan sen olla. Mutta lihapullia, ruskeaa kastiketta, mummon muusia. Tälleen maastossa toimii oikein hyvin. No niin, hyvää huomenta kaikille. Tässä olisi pikkuhiljaa leirinpurku käynnissä. Aamupalat on syöty. Pekonia ja kananmunia jaksaa meloa. Niin. Leiri on muuten purettu, mutta teltta on vielä kasassa. Ja tässä lähden pikkuhiljaa valumaan tuohon paikalle, missä sitten lopun porukan otan kiinni, tai ne tulee siihen kokoontumispisteeseen. Ja siitä lähdetään sitten jatkamaan matkaa. Tässä on semmonen 13 kilometriä, jos en väärin muista, niin matkaa tälle päivälle. En ihan muista paikan nimeä, mutta Murhahaaraan kuitenkin. Siellä oli mökki vuokrattu. Niin siellä on saunamahdollisuus sitten, tai pääsee saunomaan. Itse kyllä nukutaan Pellan kanssa teltassa viimeinenkin yö. Nukkuu rauhallisemmin tuo koiruus, niin ollaan siinä. Mutta tänään on tosiaan lyhyt matka. Niin söin tukevasti, kun tänään ei lounasta syökään välillä, kun käytännössä on vain puolen päivän etappi sinne. Niin meloskellaan sinne ja jatketaan touhuja. Mutta viime yö meni rauhallisesti. Pikkusen se sateili yöllä ja tuuli, mutta sitten se jossain vaiheessa loppui ja nythän täällä jo vähän yritti aurinkokin paistella, niin oikein mukava. Mutta on kyllä leiripaikkana oikein mukava. Koski kohisee vähän taustalla, niin tosi kivaa ja tämmönen, no taisi jo eilettäin näyttääkin, mutta tämmöstä vanhempaa mettää, pehmiä kuntta, maaruska, lehet tippuu, niin oikein sievää. Mutta pitää ruveta touhuilemaan tässä, että ei myöhästytä, niin eikä siinä lyhyen telttaleja ja pumpataan backrafti täyteen ja lähdetään matkaan.
matalalta näyttää. No niin, tämän illan majoituspaikalle ollaan saavuttu ja ollaan tässä Ruuvaoja eteläpuolella vuokramökillä. Muu porukka nukkuu mökissä. Itse pystin teltan tuonne kankaalle. Saadaan siellä Pellan kanssa rauhassa nukkua. Se on vähän levoton otus nukkumaan. Tänä päivänä oli tosiaan lyhyt 13 kilometriä matkaa pelkästään ja huomiselle on semmoinen reilu 20 sitten Marttiin. Mutta tämän illan ohjelmassa on saunomista. Tehtiin nippuvastoja jo valmiiksi, että sapi kylpeä ropsuttaa kohta puoli, kunhan ruvetaan saunan lämmitykseen. Sitten syyään, ruvetaan aikanaan nukkumaan, niin pääsee sitten huomenna aikanaan lähtemään. Huomiselle kanssa luvannut vähän tuulta, niin siinä menee sitten oma aikansa, kun jyryää tuonne joelle. Sen 20 kilometriä reilu. No niin, hyvää huomenta kaikille. Reissun 4. ja viimeinen päivä on lähtenyt nyt liikenteeseen. Ilta saunottiin kaikessa rauhassa ja syötiin. Sitten ei muuta kuin rättiväsyneenä nukkumaan. Yön sateli vähän vettä ja tuuleskeli, mutta nyt sitten aamuksi heitti sataamisen. Muu porukka lopettaa reissun tähän ja jatketaan Venlan kanssa tästä vielä Marttiin. Ja niin kuin ehkä huomata saattaa, niin meikäläisellä vaihtui kulkupeli. Aika lailla kaikki muut on tämän reissun vetänyt supeilla. Ja nyt sitten kun näitä vapautui, niin kysyvät sitten höölisti, että haluanko minä kokeilla tällä niin matkamelontaa, niin kerta mahdollisuus tuli, niin ilman muuta tätä kokeillaan. Joskus on Savonlinnassa mökillä suppailu jonkun verran, ei mitenkään hirveän paljon, mutta virta on niin rauhallinen ja vähän koskia, niin saattaa sitten itsekin tällä lähteä kokeilemaan. Vaihtovaatekerta on repussa ja vähän välipalaa, että jos ja kun sattuu tästä reuskahtamaan, niin saa vähän kuivaa ylle. Mutta ei siinä. Lähdetään hissukseen liikenteeseen ja 23-24 kilsaa Marttiin matkaa, niin lähdetäänpä katselemaan, miltä se Kemijoki näyttää.
näyttää täällä. Kyllä virta vie niin oikealle linjalle. Se oli maki. Se oli kerta kaikkiaan maki. Oli paha osta. Joo. Voi vitsi. Ai et. Vitsi, että oli siistiä. No ei saatana vie. Aivan mahtavaa. Reissun viimeinen koski on nyt laskettu ja keli on yhtä märkä lauta yläpuolella kuin alapuolella. Tai joskus muutama kilometri enää Marttiin ja sittenpä tämä alkaisi olemaan selvitelty. Niin, sitä vaan päästiin. Kuulkapa Martin Lossirantaan. Siinä se meni 80 kilometriä Kemijokea. Kyllä tämä päivä kruunasi tämän reissun. Koskenlaskua oli tosi paljon ja keli oli vaihteleva. Välillä paistoi aurinko, välillä satoi vettä. Niin kyllä hienosti niin osoitti luonto tätä omaa monipuolisuuttaan. Mutta tää olikin meidän viimeinen hankereissu ja tämän syksyn pohjoisen reissut taitaa ruveta hiljaukselta olemaan tässä. Ja tämäkin reissu on oikeastaan nyt loppu. Mutta me ruvetaan kasaamaan kamppeet autoon. Lähdetään ajelemaan kukin omaan suuntaansa kotia kohti. Mutta ei siinä. Kiitoksia minun puolesta. Olitte Öljyssä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heippa!